Значит, команда Kataja Basket. Sano joten. No terve, terve. Lasarov Johans on Kataja Basketin toiminnan sotkija. Siis täysin ammattilaisjoukkue. Ja tuota, meidän budjetti on semmonen 1000 pinnassa niin kuin per vuosi, millä tuota sitten pyöritetään. Ja mitähän tuolla vieressä tapahtuu siellä loppumissa. Sitten on kaikki maailman parhaat pelaajat. Ja se meidän Lauri on sitten siellä. Ja tuota, hyvä Lauri. Ja tuota, avaa meille lisää ovia ja nyt me uskalletaan myös asettaa niitä tavoitteita niin kuin korkeammalle ja korkeammalle. Ai mikä? Siinä aina on nauran, mä kun katon. Смотрите видео о Катае Баскет. Это финская команда.